saatana. Sain yksi. Meillä olisi ollut 3 saalla ja tässä oli Mä olin longilla, mutta savussa. okei. Okei, ei sit mitään, se oli siis Ai jos näitä naatimili. On mun 4G vai 5G, saatana. 3G. Hei, jätkä. Rajatun. Enää Heskus. kuukausi ja 3 puolitoista päivää. kuukautta. Jep. Onko oikeesti? On. Aika rientää kun tökkii. Aika rientää, kun nyt on hauskaa. Ei, vittu tuli Ui vittu viukietpinaali. Jaa, 2 savu. Tulee varmaan suoraan. Läve alla. Joo, 2 savu, eikö valo? Tulee Onko 3. longilla? Läpi. Mutko. Shortti. Pelkki tulee. Vitu mutkas. Ei lähti pois. Mutka lisää. Midi lähti pois. Kaksi Pommi. Shortti. Vieläkin shortti. Ota easy. Yksi siellä. Eikö se ollut longin puolella? Se oli banaanipelaaja. Ei ollut, mun mielestä on midi, Ei näy midi. Ei näy. Tuolla tossa Voi alussa. läpsi. Läpsi tai Onko longin se ollut savussa? longi? Joo, voi olla. Voi. Onko tämä boiler? Onko se ase? Se on Pekka Ai, ees, mikä Pekka tää on? ees. Shortti ase. Kaleeli, mikä tää on? Hei, tossa on joku uusi animaatiojuttu. Se oli siisti. AK-raju. Sä otit jonkun maksi. Mä otin eissi jätkät. Hyvä Pekka. Teksi. Sä voitit tän runnin meille. Vittu en nähnyt yhtäkään vielä. Nää. Fire 7 eis. Mä klippaan tuosta.